Teillä vielä flunssa täyttää viikon, niin tämä oli vähän siinäkin mielessä paati, mutta saatiin ratkaisuja kuitenkin. Ihan sanoa rehdisti, että erilainen ratkaisu kuin mitä aamupäivällä lähdettiin rakentamaan, mutta kuitenkin lopputulema on se, että Ukraina saa vahvan taloudellisen tuen, 90 miljardia, 26-27, ja se otetaan EU-budjetin tätä liikkumavaraa vastaan. Tähän oli asia, jota se on samanlainen kuin se nykyinen Ukrainan rahoitusväline. Olen itsekin esittänyt joskus aikanaan, että jatketaan ja tankataan sitä. Mutta on ollut yleinen käsitys, että ei siellä löydy yksimielisyyttä. Ja sen takia se oli vähän kuin sivuroolissa ja keskityttiin sotakorvauslainaan. Sitä kun käsiteltiin pitkään, niin
Venäjälle pitää näyttää, että olemme kykeneviä toimimaan. Niin minkälaisen viestin tämä nyt lähettää, että kaikkein kovimpia päätöksiä ei pystytä tekemään ja ottaa käyttöön Putinin rahoja eurooppalaisten rahojen sijaan? No, tämä ei ollut niin vahva päätös, mitä olisin itse halunnut. Peittelin sitä millään tavalla, että Suomi ja monet muut maat olisi halunnut sen nimenomaan Venäjän varoihin perustuva ratkaisu kokonaan. Mutta tämä on kuitenkin, tämä on siitä Ukrainan tukemisen näkökulmasta erittäin vahva, kova päätös. Ja kun samaan aikaan me ollaan päätetty, että ne jäädytetyt varat pysyy jäädytettynä, että niitä ei esimerkiksi kukaan muu voi käyttää, niin se on onneksi vahva voimannäyttö sinänsä ja se, että me pystyttiin tämä välttämätön ratkaisu Ukrainalle tekemään. Mutta kyllä, olisin halunnut nähdä jo nyt sen sotakorvauslainaan, tai siis Venäjän jäädytettyihin varoihin perustuvan ratkaisun. Se olisi ollut oikein, mutta niitä hyödynnetään tässä kuitenkin ja haetaan tosissaan sitä ratkaisua myöskin. Oliko Belgia ainoa este vai oliko? No itse asiassa, kuten viittasin siihen, niin sen päivän keskustelujen aikana niin oli hyvin usealla maalla, myös isommilla, oli huolia ja teknisiä ja poliittisia ongelmia, jotka ei ollut kaikki edes ollut tiedossa siihen mennessä. Ja kun sitä avattiin enemmän, niin se ongelmien määrä myöskin lisääntyi siinä. Ja varmaan, en tiedä miten on ollut tapana yksityiskohtaisesti, ei varmaan ole kerrottu huippukokouksesta, mutta varmaan se tulee kyllä näkyviin, että mitä maat ovat olleet mieltä. Joo. Eli mä kysyisin kuitenkin noista, että mitä ne oli ne tekniset ja poliittiset huolet, että kaatuko tämä esim. Niihin takausvastuukysymyksiin, oliko ne jotain, mihin jäsenmaat eivät halunneet sitoutua, ja jatkuuko nämä neuvottelut de facto tästä sotakorvauslainasta oikeasti vai haudataanko tämä nyt kaikessa hiljaisuudessa, ja miten tämä aiotte pitää huolta, että ne jatkuu, jos kerran siihen on tahtotila? Kiitos. No, ne tekniset, niin ne siis suurimmat liittyi nimenomaan vastuisiin. Belgia haki niin vahvoja kirjauksia, että niitä olisi voinut sellaisenaan hyväksyä. Eli käytännössä avoin riskien hallinta, ja jos se, mikä kaikki lasketaan riskeiksi. Sitten myöskin se, että oli epäselvää se, että kuinka pitkälle tämä ulotetaan. Että jos Venäjä olisi tehnyt jotain vastatoimia, niin tänne yksityisen sektorin mahdollisia menetyksiä korvata. Nämä oli asioita, jotka oli epäselviä. Ja jos mietitään, verrataan Suomeen, ne suomalaiset yritykset on käsittääkseni yli 10 miljardia menettäneet Venäjälle. Liiketoiminta on loppu ja tuotantolaitokset on jonkun muu omistuksessa tänä päivänä, niin ehkä se itseltäkin tuntui asialta, joka olisi pitänyt vielä tarkemmin, tai tuntui asialta, joka olisi pitänyt vielä tarkemmin määritellä jatkotyössä, että mihin se raja vedetään. Että ei voi olla ne kaikki mahdolliset tästä johtuvat riskit sitten korvataan. Tämä oli varmaan se kaikkein suurin kysymys, vähän eri muodoissa eri maiden esittämänä. Mutta sitten se oli se linja, mikä oli tiedossa, että oli maita, jotka oli yksinkertaisesti alusta lähtien hyvin voimakkaasti tätä koko järjestelyä vastaan. Ja olen niin heidän kanssaan vaan totaalisen eri mieltä siitä, mitä se oli. Tämä Nordic Baltic, eli Pohjola, Baltia tai Itämeren ympäristö, niin mä otin kyllä hyvin voimakkaasti samassa leirissä tässä ratkaisuja hakemassa. Tämä on sitten vielä Ylä- ja STT:lle se viimeinen, niin sitten kaikki on saanut kysyä. Se Belgian vastustus tai ne vaatimukset on ollut aika lailla kovia ja aika samoja koko ajan, eikä se on juuri tullut siinä vastaan tai tullut myöntyväisemmäksi, niin miten, jos sitä ajatellaan vielä ajaa eteenpäin sitä sotakorvauslainaa, niin mikä siinä niin kuin vielä, miten se voisi näin edetä? Siis pöytäänhän tuotiin 2 sivun paperi, joka oli paljon detaljoidumpi, yksityiskohtiin menevämpi, joka oli hyvin pitkälle pelkkä. Se oli paperi, joka Belgia oli sulla olisi hyväksymä. Siinä tuli näin just vastuuden rajaus oli sellainen, missä ei ollut riittävää luottoa tai josta oltiin voimakkaasti eri mieltä.
Käytännössä se on minusta, kun se on pitkän viikkojen ja jopa voidaan sanoa kuukausien valmistelutyön tulos. Se on siellä. Ja en yritä väittää, että se jotenkin yksinkertaista ja helppoa olisi. Päinvastoin pettymys oli se, että niitä Venäjän varoja ei pysty tänne enempää hyödyntämään, mutta edelleen muistutan, me on pystytty päättämään sentään se, että ne on pysyvästi jäädytettyinä ja se, että niitä voidaan käyttää nyt tässä ja käytetään perälautana tässä lainajärjestelyssä. Ja kolmanneksi se, että se on kuitenkin kirjattu, että se valmistelu jatkuu ja katsotaan kuinka kova paine siihen aikaan saadaan. Joo, vielä lopuksi yksi kysymys kotimaan politiikasta yllättäen. Oppositio on tänään ilmaissut halunsa tai vaatimuksensa saada hallitusta tiedonantoon. Nyt nähtyy rasismikohuun liittyen, niin miten suhtaudutte tähän vaatimukseen? Ja eduskunnassa on nyt alkamassa istuntotauko pian, niin koska tällainen tiedonanto voitaisiin antaa? No ensinnäkin niin olen todella nyt tyytyväinen siihen, että tänään tämä hallituspuolueiden osalta saatiin päätökseen. Eli kun aikaisemmin jo ryhmäpuheenjohtajat olivat yhdessä todenneet sen, että tämä on ollut loukkaavaa, epäasiallista. Suomessa ei pidä olla minkäännäköistä rasismia, niin se oli aivan oikea linjaus. Ja nyt sitten vielä perussuomalaisten eduskuntaryhmä käsitteli tämän. Nämä ryhmän jäsenet pyysivät julkisesti anteeksi ja heidät on tästä puhuteltu. Niin, ja tämä asia perusteellisesti käyty läpi juuri sillä tavalla, kuin mitä niissä pelisäännöissä sovittiin. Jos eduskuntaryhmä, missä tämmöinen ajateltu rike, joka nyt oli ilmiselvän tapahtunut, niin se käsiteltiin oikealla tasollaan. Ja nyt se käsiteltiin loppuun, ja tätä on muutenkin mun mielestä käsitelty niin paljon, että en näe tarvetta tiedonannolle. Ja se, mitä hallitus tekee, on se, että me ollaan hyvin tiiviisti yhteydessä suurlähetystöihin, erityisesti Aasian maihin, mutta tietenkin suurlähetystöverkko toimii muutoinkin. Ja jos tarvitaan lisää toimia, kun me ollaan nyt viestitty, niin me hoidetaan tätä asiaa. Ja uskon, että tämä itse asia tästä muuksi muuttuu ja on tehty nyt täysin selväksi se, että tämä tämmöinen käytös ei kuulu Suomeen ja me ei hyväksytä rasismia. Kiitoksia pääministerille ja kiitoksia. Kiitos.